paikkatämässä. Hävisit! Hävisit! Ai, jengi! Ole ihan sama, ei kuulu meille, kun kirkko mua! Ai, ai, yks lähti jo. Pois, lähti pois. Lähti pois. Ehkä se meni vessaan tai se meni röökille. Siitä sitten vaan lähti pois. Mut ehkä silloin tuli joku hätä. Ehkä sen sisko oli kuollut tai sen pupu oli kaatunut maahan. Tai sai potkut. Tai se piti jäädä töihin. Niin, tai sit se vaan lähti pois. Lähtisi nyt edes väliäällä, mutta kun siitäkin jää paska olla. Vihaa ingen paus. Ei tehä viin. No niin kuin ois jo. Herkästi tässä. Vaa! Vaikka tämä saari on aution näköinen ja kaupunkin oloinen, asumaton ja miltei luokseen pääsemätön, niin ilma hieno ja viehkeä silti on. Ilma on hieno luuska. Ilma tällä hetkellä meni hieno mielos. Niin kun sillä olis keuhkot ja nekin mädät. Täällä on kaikkea sitä, mitä elämiseen tarvitaan. Juu, paitsi elämän tarpeita. Kaikki maksaa, lumitys kultinkaan. No jos ei maksaiskaan, ois silti hienon. Vastaista suuntaa. Kauppalaisinkaan en sallisi tai virkaa. En oppinutta saati käskyläistä. Ei ketään, ei ketään, ei mitään. Aikaa paikkaa vois vuokrata. Pois perinnöt, pois pois. Pois rajat, pois pois. Pellon viinin hoidon kaikki kieltäisi. Tarjoaisi antia.
No niin,